Yli 12 vuoden tauon jälkeen mä oon tullut ottamaan selvää, miltä Suomen grassroots drifting skene näyttää tällä hetkellä. Paikka on Pesämäki, suomalaisen harrastedriftingin uusi koti, jota ei ollut olemassa 13 vuotta sitten. Matsuri on Japania ja tarkoittaa festivaalia. Mä itse osallistuin Episun Drift-matsuriin Japanissa vuonna 2010. Kuten sielläkin, myös Makosan matsurissa saa ajaa 3 päivää putkeen, joten ajoaika on tarjolla enemmän kuin kukaan jaksaa yhdessä viikonlopussa käyttää. Makosa Streetto Boys järjestävänä organisaationa on myös jotain sellaista, jota ei ollut vuonna 2010 olemassa. Tämä porukka yhdistää japanilaisen drifting-kulttuurin historiallisia elementtejä tämän ajan suomalaiseen autoharrastusympäristöön. Striitto-sana tulee myös Japanista. Storiitto do rifto on japanilainen lainasanatermi, jota he käyttää ruohonjuuritason driftingistä katuautoilla ja yleensä myös katuympäristössä. Onneksi Makosa-jengi on tuonut tämän kulttuuriradoille, koska Suomessa autiot vuoristotiet on sen verran harvassa, ettei kadulla driftaamista voi kenellekään suositella. Mun missiona on tutustua eri tasoisiin ja eri budjeteilla rakennettuihin autoihin, koeaa muutamaa erilaista automallia ja saada selvyys seuraaviin asioihin. 1. Vieläkö liki 13 vuoden tauon jälkeen mun ranteista löytyy tuntuma driftingin ajosuorittamiseen? 2. Miten eritasoiset budjetit autojen rakentamisessa heijastuu ajosuoritukseen ja sen hauskuuteen? Ja 3. Saada järkeä mun yli vuoden kestäneeseen pohdintaan siitä, millä tavalla ja millaisella kalustolla mä haluaisin tulevaisuudessa driftingiä harrastaa. Päivän ensimmäinen vapaaehtoinen uhri on tässä ja tossa. Sä oot, Niilo, koko vuoden mulle sanonut, että tuu ajaa. Nyt mä tulin. Ei. Mut on tää nyt aika edesvastuutonta. Mä en oo ikinä driftannut eurooppalaisen auton kanssa. Mä en oo ikinä käynyt Pesämäellä. Ja 12 vuoden ajotauko niin kuin muutenkin näistä sivuluisuhommista. Niin sä haluut olla niin kuin ensimmäinen koekanini, niin että miten tää menee? No, eikä se nyt vieläkään voi mennä. Oot sä ennenkin ajanut, niin. Joskus on ajanut. Niin. Katsotaan tämä auto, minkä kanssa me lähdetään kokeilemaan. E36, mallia lyhyt. Joo, eli 323 kompakti pohjimmiltas. Se oli nettiauto halvi silloin, kun se haettiin. Ja piti olla talviauto, ei ole talviauto enää. Nyt on 2,8 litraa pienellä turbolla ja 500 vähän vielä enemmän vääntöä ja tarvittaessa. Ei kyllä tarvitse käyttää kaikkea. Joo. Avataan pelti ja katsotaan, mitä se on syönyt. Täällä on yksi kappale holsetteja. Onko tämä avaamaton vakio perusmoottori vai onko se rakennettu? Ei ole avaamaton. Siellä on H-profiiliveivit ja alumiinilohko on laitettu kärreinsertit kansipulteille, että saatiin ARPn pultit pysymään paikallaan. Ja joo. Sitten siellä on Athena liekkirengaspahvi. Siihen se sitten onkin. No, katto vakiot ja vanos ei ole tällä hetkellä edes käytössä, mutta ei sitä tarvita mihinkään. Joo. Imusarja M50-mallista ja siinä se sitten varmaan onkin. Kyllä, kyllä. Heti huomaa sen, että vice-fappia ei ole, kun yläpäät on oikeilla kohdilla, mihin niiden kuuluukin olla. Kyllä, ei ole vice-fappia, on suomalaistuotanto, eli RT Motorsportin kääntyvyyspalikat tuolla ohjauksessa. Katsotaan, miten se kääntyilee. Joo. Saadaanko me väännetty ohjaukset tappiin? Eikä saada kaikkea, mutta joo, se nostaa aika paljon tuota autoa, eli siellä on kasteri jonkun verran. On. Kyllä. Olisiko ollut noin 6 astetta? Joo. No, mutta sehän Nissanin miehellä kuulostaa ihan hyvältä, ettei tarvii ihan ostoskärry kastereiden kanssa. Joo, me yritettiin saada sitä enemmän, mutta ei saatu. Tähän. Kyllä, kyllä. Hiukan pyörät harituksella edessä ja auraus takana. Joo. Minkälainen taka-akseli näissä on? Näissä on ihan tommonen vanha kunno heiluriakseli, että miksi tämä sitten sanotaan? Kuten E30-sen. Juu, sama akseli E30, E34, E28, vanhoissa Bemareissa kaikissa samantyylinen akseli. Et sitä on sen verran modattu, että siellä on MRT Engineeringin tommonen DTM-tyylinen säätö. Et siellä on tommonen hissi ja uniballot saadaan säädettyä kamperit ja auraukset kohilleen. Joo. Et näissä normaalisti on tosi paljon kampperia madallettuna ja tässä nyt sen näkeekin, että siinä on toiseen suuntaan. Et meillä on positiivista tässä normaalissa tilanteessa. Pitoja on haettu. Pitoja on haettu ja sen näkee tosta. Siellähän se kurkistaa. Joo. Piru hyvä systeemi. Joo. Siellä on vähän runkopalkit auki vielä koeajata, jos se hakee ääritilanteessa kiinni vielä johonkin. Joo, kyllä.
Mites perämurikka, onko siellä 100% lukko vai pitkä? Siellä on 100% lukko ja Bemari oma 188 perään. Joo. Vakiovetarit ja ei näillä pidoilla pitäisi olla vielä ongelmia. Yes. Katsotaan hallintalaitteet. Alustasarja on muuten sitten PC:n kanssa. Tuoretta kamaa. Ai tuore PC Racing. Joo, tuli just viime ajoilla. Kyllä, kyllä. Täällä on tommonen puoli pystymallin käsijarruasennus. Joo, se voi olla oikeasti aika hyvä. Mä tykkään, että se on siellä alhaalla ja lähellä rattia. Joo. Sitten siellä on pillettisifteri ja tablettinäyttönä ja Jeesuksen vanha momorattia. Kyllä. Ei mitään ihmeellistä. Se on kuitenkin ihan kilpipelin. Jos lapsetta, niin voi käydä kahvilla jossain. Ja minkälaisen renkaan kanssa meinasit mua ajattaa tänään? Meillä on tuommoista Czech Nova Supersporttia tuossa. Tämä on se driftin käyttöön tarkoitettu vissiin. Joo. Rengasta, niin pistetään vähän rengaspainetta ja pääset koittamaan, miltä se pito tuntuu höntsäautossa. 195-50-15, Threadwear 240. Kuulostaa hyvältä. Joo. Viimeiset sanat ennen kuin lähdetään koittamaan. Ei vedä täysillä. Muutama kierros ajettu. Nissanin mieheltä tarvittiin vähän ekstra kanttia lyödä nelkkupesää, että saatiin pyörän nopeutta eikä rallatettu rajoitinta vasta ihan koko ajan, mutta ei se nyt varmaan ihan katastrofi ollut. Ei, kyllä se siitä, kun otti vähän lisää vauhtia, niin lähti sujumaan taas. Treeniä tarvii. Kyllä. Selkeästi huomaa, että on ollut vähän vanha-aikaiset ohjausosat Nissanissa joskus. Tän kanssa ei tarvii pelätä, että se pyörähtäisi. Ei tarvii. Se on todella helppo vetää ihan äärilaitaa saakka. Ja pitää siinä. Kyllä. Ja eikä tarvi varoa, etteikö se jaksa ajaa itseasiassa mutkasta ulos. No sitä mä varoin. Ja yksi clipping pointti meni aika leveäksi, kun yritin varvastuntuman kanssa ajaa sitä siellä tulos, kun olisi pitänyt vaan luottaa siihen, että siellä on pitkittäispitoa, kun laittaa renkaan jauhamaan. Kyllä. Pito on haettu ja on sitä löydettykin. Kyllä. Kyllä. Kivaa hommaa. Bemarilla ajaminen oli hauska kokemus. Nyt mä yhtäkkiä törmäsin täällä varikolla semmoiseen tyyppiin, ketä mä oon tuomaroinut vuonna 2008 FPDAn Pro-sarjassa. Ja tää auto on edelleen sama, mutta tähän on tapahtunut jotain ihan kummallista. Mitä sä oot, Ami, oikein tehnyt? Korjataan vähän sen verran, että se oli edellinen Supra 2008. Tää oli, ai tää on kuitenkin edellinen. Tää on 2011 valmistunut tää auto. Tää kori vaihdettiin, koska se oli mintti kori, niin tää tehtiin sit tyhjästä raakakorista tää auto, se 2011. Joo. Suoraan kilpuriksi. Et se on nyt entisöity kadulle se 2008 kilpuri, että se on nyt kyllä sekin niin kuin jatkaa elämäänsä vielä ja paremmin kuin koskaan. Mutta tosiaan nyt tarkoitus oli sit tosiaan muutama vuosi sitten saada idea, että nyt täytyy saada isompi kone itsetään tilalle. Ja sitten Utsetahan oli niin kuin silloin joskus number one choice, koska se on pakko olla Toyota-moottori. Mutta sitten taas kun ongelma oli se, että kaikilla alkoi olla sitä Utseta, niin eihän nyt se sama voi olla sitten enää. Sitten järkeilemään, että mitä se voisi olla ja pakko olla Toyota moottori, niin sitten vaan isompi on enää sitten Toyotan 1G, eli Centurimoottori V12. Ja sehän on
ainoa Japanissa tehty V12-moottori, että sen lusikoiminen tonne, niin sitä sitten yritettiin selvittää netistä ja muuta. Ja kyllähän niitä maailmalla on tehty, niin kuin kuuluisi jo Smokey Nakatan kultainen Supra, millä on saatu huikeat ylinopeussakkoikin Briteissä. Ja siinä on niin kuin yksi selkeitä esimerkkejä, miten se on tehty todella hyvin. Ja eihän me niin kuin haluttu huonommaksi jäädä, että me haluttiin myöskin tehdä hyvin se. Että lähdettiin tekemään kultaista sitten V12-moottoria. Niin kun me sanotaan jokeilla, että nyt on ajettu niin paljon, että on unlockattu Golden V12 Twin Turbo Engine. Tähän sitten on päästy nyt, kun 2005 vuodesta on driftingia, niin panokset kasvaa ja me halutaan olla sitten niin leikissä mukana aina niin teknisellä puolella. Mä käydään kurkkaamassa, mitä sinne oikein on mennyt. Eli siellä on 12-nen, pari turboa, täällä on sähköistä kaasuläppää. Kerro nyt itse, mikä tässä on kiinnostavinta. Joo, no tosissaan niin kuin kaikki osathan nyt mitä tämmöisiä ketsataan tarvitaan, niin ne täytyy sitten raaemman kautta teettää niitä, ei ole sitten missään kaupan hyllyllä saatavilla. Männet ja veivit on teetetty, takokamaa on pakosarjat on askarreltu, on pakosarjan laipakki on pitänyt itse leikkauttaa ja jopa kannen pultit on teetetty, koska niitäkään ei sitten tosissaan saa mistään sit valmiina, niin siinä on selvitetty asioita ja sitten tehty parhaamme mukaan. Ja se mikä tässä on niinku, esimerkiksi jos lähdetään alhaalta ylöspäin, niin on huomioon otettava, että se edelleenkin toi öljypohja on niinku alkuperäisesti muokattu, että suurin osa maailmalla olevista moottoreista, mitä Supra on sovitettu, niin ne on tehty kuivasumpulla just sen takia, että se on liian korkea se alkuperäinen öljypohja ja öljypumppu on niinku tosi vaikeassa paikassa, mutta me ollaan muokattu alkuperäinen öljypumppu sitten siihen malliin, että me saatiin se sinne sopimaan, tehtiin uusi öljypohjan niinku sumput ja kaikki, niin saatiin se toimimaan ja sit oli lähdetään ylöspäin, niin pakosarjat tietysti se oli ehkä se kaikkien työläin osuus tässä näin, että saada se mahtumaan tohon niin kuin tohon ahtaaseen tilaan, että se myöskin nyt vähän määrittelee se, että minkä tähden toi noi pakoputket on nyt ei mene auton alle, niin se on vaan kerran kaikkiaan tilakysymys, että ei niitä nyt saatu sit kohtuullella menemään sinne. Ja Turbox valittiin sit perusvarma Holsetin 40, että se on nyt otettiin vähän pienemmällä pesää, koska kapasiteettihan niissä on yllin kyllin, niin se on nyt 14 pesällä sitten. Se on, kone on 5 litraa, eli 2,5 litraa per puoli, eli vastaa niin kuin 1 litraa per puoli, niin silloin on todettu, että HX40 on hyvä, niin eihän me lähdetä työräkeksi uudelleen niistä kohdin. Ja alun perin ehkä vaihtoehtona on laittaa yksi iso ahdi eteen, mutta onhan se nyt paljon tyylikkäämpi, että se on symmetrinen. Tässä on nyt kaikki koetettu tehdä symmetristi, on dumpit ja pukkaportit ja kaikki ihan vaan niin kuin sillä, että sen jopa niin kuin näyttääkin hyvältä, että ollaan mielestämme onnistuttu siinä sitten jo tosi hyvin. Ja minkälaiset niin tulokset sieltä nyt tuli niin kuin voivan tuolla? No, se on nyt vasta sisäajokartta. Talvensaaren Tero, eli TT-speed, sinne teki tota noin, muutamassa tunnissa semmoisen sisäajokartan, mitä me tilattiin. Eli ei ole vielä säädetty VVT-itä, ei ole pistetty ahtopainetta. Siellä on puoli baaria, 750 newtonia. Se on nyt rajoitettu 6000 ihan vaan, että saadaan ne sisäajat suoritettua ja katsotaan sitä voimaa sitten vasta enemmän se keväämmällä. Että siinä ei ole vielä semmoista rehvastelun aihetta. Eikä ehkä tarkoituskaan ole. Tämä on tarkoitus olla semmoinen, että täällä nautitaan ajamisesta. Eikä kyllä ne hevosvoiman niin kuin kilpailut, ne on sitten jonkun muiden hei niin kuin meidän. Ja Maxeku on niinku Maxeku moottoriostoria on. Se on Pro Maxeku, eli siinä on se nyt määräyty lähden siitä, että täytyy olla semmoinen, missä pystyy sekventtiällä ja ajamaan 12 sylinteriä. Niitä moottoriauksia nyt ei ole niinku hälyttömästi, niin hyvä tuki yhdistettynä hyvään moottoriaukseen, niin se oli sen takia me päädyttiin Maxeku Pro Ekuun sitten. Kyllä. Ja tosiaan sähköinen kaasupoli, sähköinen kaasuläppä, niin silloin pystytään sitä kontrolloimaan hyvin sitä. Hyödyntää niitä mahdollisuuksia. All right. Joo. Eikä siinä päästä teidät hieman moottoriin sisään. Joo. Se nyt 8 rengasta varattiin tälle päivälle ja se on nyt pari 3 kierrosta per rengas pari. Ei tää nyt kauan pääse nauttimaan nyt näillä voimilla, mutta
semi laitetaan vitosen, laitetaan suora vaihde, tai kyllä se kutosellakin kulkee ihan samalla tavalla. Sitä vasta vääntö on, niin kuin, että en keksi, että mihin sitä edes enemmän tarvittaisi sitä tehoa, kun ei sitä nytkään pysty niin kuin, ottamaan ulos enää renkaista. 500 heppasen turbokompaktin ja V12 Supran jälkeen löydettiin tämmönen C-mallin Mersu. Kerro, kuka oot ja minkä filosofian kautta tämmönen Mercedes on synnytetty? No joo, Anderssonin Jani ja tuolta Kouvolan suunnalta kotoisin. Alun perin tämä homma on lähtenyt siitä, että me on jätkien kanssa seuraa niin kuin tuolla varikolla pyörinyt. Ja sit itsellä on Mersu ollut aikaisemmin, niin sit sen jälkeen tuli itselle mieleen, että mikäköhän olisi tällainen helppo halpa takaveto. Parisataa heppanen Mersu, mistä tekis luisuauton, niin sit sattui joskus syksyllä tällainen tulee ja talviautoksi, ja sit sen jälkeen sit muodostui kuin vähän luisukelpoisempi, ja sit sen jälkeen se on pikkuhiljaa tästä muodostunut tällaiseksi, että se on oikeastaan koko ajan ollut niin kuin ajokunnossa, että aina tehty pikku modi, ja sit sen jälkeen aina vaan ajettu ja testattu, että mitä on parempaa vai huonompaa mennyt sitten. Sä sanoit, että tää on alkuperäinen 230 kompura. Jep. Siellä on kokosarjaa ja... Joo, että se on periaatteessa vakiokone, mistä on vaan hengitys parannettu ja vähän ahtoin nostettu. Että sinne on hihnapyörä sorvattu pienempi ja portattu ahdiin ja sitten peltisarja ja isommat suuttimet. Että aika simppeli setupil tällään saa sen 250 heppaa suunnilleen ja ihan mukava ajaa. Ja voimansiirto on vakionakin aika kestävä, että sinne ei ole muuta kuin sintteri vaihdettu väliin. Kyllä. Ja sit sä oot tehnyt itse alusta ja kääntökulma keksintöjä sinne. Joo, näihin ei oikein Mersuhissa ole yhtään mitään, että niitä on tullut kehitetty ja testattu. Että siellä on vähän Ackermania muutettu, että ei niin paljon jarruta sit renkaat poikittain ollessa ja sit samalla nopeutuu ahdin. Että joo. Et ihan perussetti vaan. Kyllä. Ja sit on vähän jäykempää alustaa ja matalaksi, niin sittenhän sen saa paljon vakaammaksi. Että sehän on niin kuin monesti tulee verrattua silleen, että ei mikroautollakaan kukaan haluaisi ajaa 0,5 metrin korkeudessa. Että se menee paljon vakaammin ne mutkat, kun on matala. Kyllä. Ja minkälainen taka-akseli? Onko siellä levylukko vai? Ei, kemppi. Kemppi, joo. Siellä joo. On niin sanottu isoperä vakiona ja siellä on vaan kemppi. Vakiovälitys. Siellä on vähän tiheämpi Mersun vakioaski, missä on tiheämmät välitykset, niin se tulee sen kautta sitten vähän. Ja ei siellä oikein ole mitään ihmeellistä. Linjojen välis käsijarru ja ei oikein kummempaa. Joo. Minkälaisen renkaan kanssa tämä 250 heppaa on hyvä? Minä ajan Sailunilla. 21540 on tuolle mun vanteelle ollut aika sopiva. Et mulla on noita japsivanteet ollut kaikenlaisia. Että Sailuni on ja Triangle on ajettu. Et se on vähän maun mukaan. Triangle on vähän vähempi pitoa, mutta Sailuni on... Se saa vua hyvin ja pitää jees. Että mulla on sellainen 1,5 paaria kylmäpaine, kun lähtee radalle. Joo. Et sillä saa aika mukavan vetopidon ja kyllä siinä sitten taas niinku tällä teholla, jos sillä paineen lähtee radalle ja on tankki täys ja kaveri repsikas, niin ei se näin iso radalla niin jaksa mennä, mutta ihan ok kuitenkin. Lähdetään koittaa, miltä tämmönen veijet tuntuu. Uskomaton juttu, mutta Mersu oli oikeasti tosi nastaa ajokokemus. 250 heppaa, kunnon kytkinpotkuja, auto oli just sopivasti balanssissa, ettei se tee mitään erikoista. Ja ehkä nyt muutaman kierroksen jälkeen meikäläisenkin drifting mojo alkaa pikkuhiljaa löytymään. Eurooppalaisten laitteiden jälkeen tämä video on hyvä päättää siihen, että mä pääsen kokeilemaan semmoista autoa, mistä mä aina puhun ja minkälaisen autotyypin kanssa mä oon tottunut joskus ajamaan. Eli legendaarinen S13 Nissani. Mutta katsotaan, minkälainen 2023 editio on tästä vehkeestä. Kerro, kuka oot ja
minkälaisen vehkeen sä oot tänne tuon? No, eli mä oon Tomi Lahtinen ja Gas 13 2 Itsitalla. Eli aika perusresepti, mitä näihin tänä päivänä laitetaan. Ihan takomoottori, eli se on rakennettu. Sitten on 3.5 karretti. Ja vähän erikoinen imusarjan ratkaisu, mitä yleensä näkee. Tää on tämmönen niin sanottu VRC-tyylinen plenumi. Näitä oli joskus 10-15 vuotta sitten aika paljon kyllä käytössä. Nyt on ollut vähän harvinaisempi. Joo, ja Jitsitan peräs en ole varmaan kellään muulla nähnyt. Joo. Minkäs verran tää työntää löylyä? Nyt on kartta, missä on 6,5 heppaa. Joo. Ja sitten napista saa 800 reilu se. Ja vähän yli 1000 newtonia. Kyllä vaan. Voimaa piisaa, mutta ajetaan pienemmällä kartalla, kun ajaa katurengasta, niin turhaan laittaa lisää. Täällä on nykymuodin mukaiset Vicefabin asiat laitettu tonne ohjausosastolle. Onko tää V2 vai V1? Tää on V2. Joo. Tää on nyt kolmas kerta, kun mä ajan tällä. Joo. Että tuntuu toimiva. Että kyllä. En lähtisi enää vaihtaa. Joo, kurkataan kabiiniin, mitä se on syönyt. Eli mikäs vaihdelaatikko meillä on? R154 suorakytkentä. Vaihdelaatikko tosiaan pedalboxiin ja muuten aika pelkistetty sisusta, ettei siinä ole sillä lailla kummempia. Koittanut saada kaiken mahdollisimman yksinkertaiseksi, että ei ole mitään vaikeuksia niiden suhteen. Joo, ja sä sanoit, että ei ole edes kemppiperä. Ei ole kemppiperä, että Nissanin R32 GTR vakiolukko. Joo. Ja ihan on sen kyseisen perän vetaritkin. Noniin. Ja minkälaista rengasta meillä on alla? Tällä hetkellä on Triangle, ihan katukumi, 225. Kyllä vain. Niitä on tullut käytetty aika paljon silmällä pitäen, jos joskus menee ajaa kilpaa. Niin... Kyllä, tää on Pro 2 rengassääntöön mahtuva kumi. Sä voitit tän kanssa äsken entriskapan, niin joo, ei mitään painetta. Nyt katsotaan, että onks ne ruosteet tippunut ranteista vai ei. Näistä ranteista. Nissani, Jitseta, Vicefabi. Nyt saadaan ainakin tuntumaan siitä, minkälaista driftingi on vuonna 2023. Thank you.
kyllä ne mun nörtteilyt ja teoriat pitää edelleen kutinsa. Ja kyllä mulle Nissani on edelleen Nissani. Tässä autossa on kaikki just sillä tavalla, kuin miten mä haluan autoa ajaa. Ei ole 100% taka-akselia, mä pystyn kontrolloimaan sitä takapäätä ihan eri tavalla. On kässäri, mikä toimii, on pyörän kääntyvyydet vaistäppien kanssa, todella hyvä ajotuntuma, on voimaa, on vetoaluetta. Ja kyllä se jotenkin vaan, kun on kerran Nissanin kanssa oppinut aikana ajamaan tätä lajia, niin on se vaan niin paljon helpompi ajaa tällaista autoa. Tuohon tornin mutkaan tullessa, kun löi nelkkuu pesään, auton omistaja kysyi, että jännittikö, niin siinä jännitti kaikkein vähiten, koska se luottamus siihen autoon oli niin kova. Ja nopeassa vauhdissa nelosvaihteella sulla on aikaa tehdä asioita, kun sitten taas hitaas mutkassa kolmosvaihteella, jossa tiput vetoalueelta, niin se oli siinä. Mutta tämä oli ehdottomasti oikea auto päättää tämä ihmiskoe. Suomen grassroots drifting skene voi äärettömän hyvin. Täällä on tyylikkäitä autoja, täällä on tosi hienoa porukkaa ja tämä soisi saada aika paljon enemmän huomiota kuin mitä se saa nytten.